Ja Emilia Lund. Ja mie saan tässä niin mahdollisuuden näyttää omaa tekniikkaa ja mehän sitten tartuin tuumasta toimeen ja otin vielä sitten niin empun mukavasti tähän jeesaamaan. Mie näytän tässä niin oman tämmösen ajattelutavan pienen konseptin mountista alta, että niin miten käyttäytyä ja olla näin sanotusti ja sitten vielä pienen tämmösen karkaamismahdollisuuden, mitä me on saanut itse hyödynnettyä ihan mustavöisenä kilpailuissakin asti. Elikkä niin jos tää konseptia nyt ajattelee, niin minä täytän tässä ilmattaa emppua kuvassa, niin ajattelin se sillä lailla, että sitten kun niin pisteet on menetetty ja tai positio on stabilisoitu, niin vielä eikin kuollutta. Ja miten se kuolleen leikkiminen nyt sitten tapahtuu, niin on sillä lailla, että minä koitan laittaa itteni aivan lättäväksi tänne maahan. Jalat menee niin tiukasti tuohon tatamiin, että kaveri ei saa grapevinea kiinni. Minä laitan sitten nämä omat kyynärvaret kiinni tuohon omaan kylkeen. Sen verran hyvin, että niin kaveri ei saa laitettua polvea tähän minun käen ja kropan väliin. Yleensä ottaa, jos se onnistuu, niin kaveri onnistuu kyllä sitten siinä, että niin tämä käsi lähtee pitimmin autumaan ja se on kohta korvassa kiinni. Ja pää pysyy myöskin sitten tatamissa kiinni. Eli takaraivo, eli jos me lähdetään täältä hirveästi työntelemään ja nostamaan, niin siinä ei hirveän kauan mene, että se kaveri laittaa tuosta ikään tuonne niskataakkeen ja runtaa teidän pään sivulle ja tuottaa painetta, ja siinä vaiheessa sitten niin se on yleensä taputtumalla pääsee positiosta pois. Eli jalat maassa, kydet kiinni ja sitten vielä takaraivo maassa. Ja sitten vielä, että se itse karkaaminen, niin sen jälkeen kun pisteet on tosiaan menetetty ja tämä tilanne on stabilisoitu, niin minä tykkään sitten tehdä sillä lailla, että niin minä laitan tämän minun ristikkäsinkään kiinni tuohon kaverin lantioon. Ja sitten minä vielä laitan tämän toisen vapaan käen sitten vielä pönkäksi. Ja kunhan tämä onnistuu, niin minä koitan kaikilla voimillani niin työntää sitten molemmat käet aivan suoraksi, että siitä saapi sitten hyvän pönkään itsellensä. Sitten saman puolen jalka lähtee menemään tatamin myönteisesti. Eli polvi pysyy käytännössä koko ajan maassa. Ja me lähden nostamaan sitä omaa korvaani kohden niin paljon, että tuo nilkka tulee saataville. Ja nyt tämä toinen koipi lähtee nappaamaan sitten tämän kaverin nilkkaa kiinni. Vieläkin pysyy kylki aikallaan maassa, pää pysyy maassa ja sitten kun me saan tämän nilkan kiinni, niin sen jälkeen sitä voimakas freimaaminen, katkarapu toiseen suuntaan. Ja yleensä ottaen sieltä pääsee sitten vähintään puolikkaaseen turva. Os.